Risto tuossa esittelikin ihan hyvin tämän ketteräkaupungin idean. Eli ehkä vielä silleen niin kuin kiteytyksenä, että me tutkitaan niin kuin hankkeita ja prosesseja, joissa asukkailla ja kaupunkilaisilla on vahvempi rooli kuin tavallaan tavallisissa tilanteissa. Ja asumisen kentällä, työskentelyn kentällä ja sitten tämmöisen niin kuin väliaikaiskäytön tilanteessa kaupungeissa. Mutta tänään, tai ehkä voisin laittaa tästä itse asiassa kiertään, me tehtiin tuolla Hiedanrannassa, tiedätte ehkä alueen, se on, siitä on tulossa Tampereen läntinen keskus, 25 000 asukasta, 10 000 työpaikkaa on ainakin suunniteltu. Keskustamainen tiivis alue, ratikan, tulevan pikaratikan länsipää. Ja me tehtiin yhteistyössä tämän Akatemian STN ketteräkaupunkihankkeen sitten Tampereen kaupungin kanssa tällaiset ideakilpailun jatkot, kun siellä oli tämmöinen arkkitehtuurikilpailu, missä sitten niin kuin kerättiin ideoita sen alueen rakentamiseen. Ja se oli semmoinen nimenomaan ideakilpailu, eli siellä ei ollut vielä tarkkoja suunnitelmia. Ja sitten me näissä asukastyöpajoissa kehitettiin näitä ideoita pidemmälle yhdessä kaupungin kaavoittajien ja sitten niiden arkkitehtien kanssa, jotka oli voittanut sen ideakilpailun. Ja mä laitan myös kiertään tämän artikkelin, johon tämä esitys perustuu. Vaikka tuosta Jyrkille. Eli ryhmärakennuttaminen ja ehkä tästä sen verran vielä asukaslähtöinen ryhmärakennuttaminen. Tämä artikkeli on siis collaborative housing ja sehän tarkoittaa vähän muutakin kuin ryhmärakennuttamista. Puhutaan myös termistä co-housing ja ajatellaan, että se on sellaista niin kuin yhteisöllistä asumista. Ja sitten voidaan tutkia tietysti sitä, että miten se asuminen siellä sujuu jossain asuntokohteissa, mutta me ollaan tutkittu nyt sitä, että miten nämä hankkeet on saatu aikaa ja käynnistetty. Ja meillä oli tässä artikkelissa kolme tapausta. Annikin puutalokortteli Tampereella, Tammelassa, suht lähellä Tammelan toria, jos tunnette Tamperetta. Sitten Malta, Helsingissä Jätkäsaaressa. Talon tai asunto-osakeyhtiön nimi tulee siitä, että jossain vaiheessa, kun se hanke vähän viivästyi, niin sitten sanottiin sille porukalle, että malttakaa, että kyllä me tähän vielä päästään, Malta. Ja sitten tila, joka on uusi loftikohde Arabianrannassa, ja tämä on näihin kahteen nähden erilainen, että tämä ei ollut itse asiassa tämmöinen ryhmärakennuttamiskohde, vaan siinä oli rakennuttajana Sato, ja ajatus oli, että niin kuin Pia Ilosella, joka oli arkkitehti tässä, että tontti kerrostalosta, eli 5 metriä korkeata raakatilaa, ja sen voi rakentaa itse sisältä. Siellä on parvi, sähköpisteet, WC-elementti, kylpyhuone-elementti ja sitten niin vesipiste myös keittiölle, mutta sen voi rakentaa itse sisältä. Ja siinä oli semmoisia niin kuin siinä rakentamisvaiheessa oli aika paljon asukkaiden välistä yhteistoimintaa. Mutta Annikki ja Malta, ne oli asukasvetoisia ryhmärakennuttamishankkeita. Annikki siinä mielessä vähän erilainen, että se on tuollainen puutalokortteli, jota Tampereella oli tuhottomasti vielä 50-luvulla. Nyt siellä on oikeastaan 2 tuollaista niin kuin 4-muotoista puutalokorttelia. Toinen on Amurin museokortteli ja toinen on tämä Annikin puutalokortteli. Se on 23 asuntoa, siis nyt on 23 asuntoa, aikaisemminhan niitä oli yli 50, niitä on vähän yhdistelty. Mä itse asun siellä. Ja yhteistiloja 184 on noin suurin piirtein. Toi punainen rakennus, joka näkyy tuossa keskellä, niin se on kokonaan yhteistiloja. Siellä on sauna, missä on puukiuas ja sähkökiuas, sitten pukuhuone, yläkerros on kerhotila, sitten on pyykkitupa ja sitten on kuivaushuone ja sitten on pistäytymissuihku ja sitten on kierrätyshuone. Ja siinä oli tavoitteena siis, se tehtiin perinteisen menetelmin tietysti nykyajan mukavuuksilla, että kylpyhuoneita tuli asuntoihin sisään, mutta esimerkiksi sauna on pelkästään keskusrakennuksessa. Sitten siellä oli yhteisöinen lähtökohta-ajatus ja sitten se toi kuva, mikä tuossa on, niin se on
Annikin runofestareilta, en tiedä tiedättekö, mutta se on nyt tällä hetkellä joka toinen vuosi. Suomen suuri runotapahtuma järjestetään siellä joka kesä. Ja me saatiin tai voitettiin semmoinen tavallaan kilpailu, tarjouskilpailu tällä asukasyhteisöllä ja 2007, mutta sitten oli vähän valitusprosesseja, ei meitä kohtaan, vaan kaupunkia kohtaan, ja toi homma valmistui 2012. Maltakin oli aika pitkä projekti, sitä alettiin suunnittelemaan 2007 kanssa. Se on niin kuin tällä hetkellä isoin tällaista ryhmärakentamisprojekteista Suomessa, se on 61 asuntoa ja 120 asukasta. Tilan viimeinen vaihe valmistui 2011 ja siellä on 39 asuntoa. Ehkä semmoinen vielä, että kun tämmöinen ryhmärakennuttaminen on kaiken kaikkiaan aika vaativa prosessi, ja sitten kun juteltiin esimerkiksi Maltan arkkitehdin kanssa, niin se sanoi, että joo, että kiinnostavaa, erilaisia juttuja, paljon asukkaiden toiveita, mutta kyllähän on vähän katellen tuosta tilan niin kuin selkeästä perusinfrakonseptista, että siihen on sitten tavallaan, siellä on ne niin kuin, tavallaan putkiliinojen paikat esimerkiksi määritelty, ja siihen voi sitten tehdä omaa. Esimerkiksi Maltassa tuli vähän veivausta asukkaiden toiveesta. Joku halusi esimerkiksi keittiön asunnon keskelle sille, että ove voi sulkea, ja sitten suunnittelija oli sitä mieltä, että hei, eihän tässä ole mitään järkeä, että keittiöhän pitäisi olla niin kuin avautua ruokailutilaa ja olla huoneeseen. Ja sitten tämä ihminen vaan, että kuule, että jos sä asuisit meillä, niin sä tietäisit, että keittiön ovi pitää sulkea, koska kukaan ei kestä katsoa niitä tiskejä. Ryhmärakennuttamisessa me tunnistettiin 5 tämmöistä niin kuin kynnystä tai haastetta, josta ensimmäinen tietysti ryhmän kasaaminen. Ja sitten kun se on saatu kasattua, niin sen koossa pitäminen. Tontihankinta on vaikeaa. Niin kuin esimerkiksi tämä Arabian rannan tila, joka oli niin kuin Suomessa uudenlainen konsepti siinä vaiheessa, niin se ei lähtenyt liikkeelle ollenkaan ennen kuin Helsingin kaupunki luovutti Pia Iloselle tontin. Sitä ennen oli sanottiin, että tämä on venäläistä, suomalaisista ostaa tällaista puolivalmista, ja kaikki säädökset, tai monet säädökset estää sen, mutta paljastui, että ei ollut venäläistä, tai siis ehkä oli, mutta siinä vaiheessa, kun oli mahdollista varata niitä asuntoja, niin ensimmäisen minuutin aikana kaikki oli varattu ja 1500 ihmistä oli jonossa, että oli se jollain muotoa kiinnostava. Rahoitus oli haaste sekä tässä Annikin kadun puutalokorttelissa että Maltassa. Tilassa ei niinkään, koska Satohan oli siinä rakennuttajana. Se meni niin kuin tavallaan normaaleja prosesseja. Mutta me saatiin tähän Annikin puutalokortteliin, josta on sitä vanhasta tavallaan pohjasta on kuva tuossa, niin me saatiin, tämä on nyt vaan teille, mutta viikkoa ennen, kun Maltalla oli niin kuin lopulliset rahoitusneuvottelut, niin me saatiin Nordeasta lainan siten, että se niin kuin kattoi 50% rakennuskustannuksista taloyhtiölle. Ja sitten siinä vaiheessa, kun maltalaiset meni pankkiin ja asia oli jo siis sovittu, niin yhtäkkiä sitä laina ei tullutkaan. Siinä nousi pieni seinä pystyyn. En tiedä, oliko sovittu siinä vaiheessa jotain. Sehän pankeille vähän hankala keissi ymmärtää ylipäänsä tämä ryhmärakennuttaminen ja mitä menee vakuudet ja muuta. Mutta siinä tehtiin sitten semmoinen järjestely, mikä oli minusta aika oivaltava, mikä oli sen Maltan rakennuttajakonsultin idea, että asukkaat rahoitti itse puolet ja puolet rahoitettiin sillä lailla, että Hartela, joka toimi siinä rakentajana, kirjoitti laskun asukkaille siten, että sen päivämäärä oli pari viikkoa sen talon valmistumisen jälkeen. Niin siinä vaiheessa, kun talo on valmis, niin sitä voidaan käyttää vakuutena. Mutta sitä ennen pankeilla on ei ollut tässä tilanteessa niin kuin luottamusta siihen, että se tulee valmiiksi. Mutta kun se nähdään valmiina, niin se toimii. Ja sen jälkeen, kun se talo oli valmis, se laina pystyttiin niin kuin järjestämään. No sitten tämä ryhmän kasaaminen, joo, se voi onnistua, mutta sisäisen vuorovaikutuksen hoitaminen on aika iso urakka.
pitää olla erilaisia niin kuin muotoja. Ensin se menee varmaan jotenkin yhdistyspohjaisesti, jos se on vielä asunto-osakeyhtiö, tai sitten se menee asunto-osakeyhtiön järjestelyllä, mutta siihen tietysti pitää ottaa erilaisia suunnittelukokouksia ja hoitaa se, että ihmiset pääsee niin kuin, sanomaan mielipiteensä ja näkemyksensä. Esimerkiksi Maltassa niin se hankkeen yksi keskeisistä hahmoista Salla Korpela niin sanoi, että niin, minä olen koulutukselta olen diplomaatti, ja sitä tarvittiin tässä. Ja sitten ehkä viidentenä vuorovaikutus asiantuntijoiden kanssa, eli siis usein nämä ryhmät on maallikoita, ainakin pääosin siellä saattaa olla jotain asiantuntijoita joukossa, niin kuin rakentamisen asiantuntijoita, mutta se tavallaan sen tavallaan oman ryhmän sisäinen vuorovaikutus pitäisi pystyä hoitamaan sillä lailla, että ne asiantuntijoille tulevat viestit, joiden aika on kallista, niin on aika selkeitä, että sitä hanketta pystytään viemään eteenpäin. Joo. No, mitkä on sitten, niin kuin, miten asukasvetoinen ryhmärakennuttaminen onnistuu? Tämä kuva on itse asiassa tilasta rakentamisvaiheessa. Siellä näkyy parven teräsrakenteet. Se oli semmoinen, minkä asukkaat pystyi tilaamaan rakennuttajalta. Ei tarvinnut tilata, mutta ja siinä oli niin kuin kolme erilaista vaihtoehtoa. No siis todella keskeistä on, että niin kuin asukkailla kollektiivina on niin kuin riittävät tiedot, taidot ja verkostot ulospäin. Ja ehkä etenkin tässä Maltan ja Annekin tapauksessa kyky hoitaa yhteiskuntasuhteita sillä lailla, että hankkeesta säilyy suhteellisen myönteinen mielikuva niin kuin kaupungin sisällä ja ehkä julkisuudessakin, koska ne on kytköksissä toisiinsa. Sitten tarvitaan jonkin verran omaa pääomaa, joskus aika paljonkin. Nyt juttelin yhden Nordean rahoituksesta vastaavan kanssa, niin hän sanoi, että joo, kyllä rahoitetaan ryhmärakennuttamishankkeita. Tämä oli siis viime viikonloppuna. Mutta 100% vakuudet pitää olla lähtötilanteessa. Sehän vähän helpottaa sitä sitten, että vähän niin kuin omakotirakentamisessa, että kun tulee näitä valmiusastetodistuksia, niin sitten vakuudet nousee sitä myötä, kun rakennus on pidemmällä. Ja sitten se on vielä, tavallaan se on ihan ymmärrettävä pankkien näkökulmasta. Meillä oli siis oma laina oli Danskesta, ja sitten alkutilanteessa meillä oli vakuutena meidän vanha asunto. Mutta sitten siinä vaiheessa, kun saatiin osakekirjat ja valmiusastetodistus, ja vietiin ne pankkiin, niin sitten se, mä huomasin vaan, että se pankkivirkailija oli koko ajan tosi sympaattinen, mutta sitten se oli selvästi ollut jotenkin kaltevalla pinnalla, koska se piti niitä papereita siinä edessä näin, ja se oli sillä, että no tässähän nämä kaikki nyt on. Eli ne dokumentit, jonka varassa pankki tekee päätöksiä. Sitten onnistuneet kumppanuudet näissä Malta ja Annekin tapauksessa, niin selvästi oli sellaista niin kuin kaupungin virkamiehistössä ja kaavoituspuolella ja tilakeskuksessa oli sellaista niin kuin myönteistä kulmaa siihen, että olisi kiva saada toteutua jotain erilaista. Ne oli niin kuin valmiita kulkemaan ylimääräisen mailin, niin kuin sanotaan siinä, että jos oli jotain selvityshommaa tai muuta, tai jotain piti vähän tehdä toisella tavalla kuin normihankkeessa, niin se aika usein onnistui. Samoin arkkitehdit oli tosi keskeisiä hahmoja tässä. Maltan tapauksessa rakennuttajakonsultti oli ihan todella kova tyyppi. Se oli siis vähän niin kuin lepäämässä edellisestä hankkeesta, joka oli ollut ydinvoimalla työmaa. Ja tämä Salla vaan mainitsi, että se oli siis paremmin perillä siitä, että mitä pitää tehdä ja mitä tapahtuu, kun rakennusliike, kun se kävi aina valvomassa niitä urakan eri vaiheita. Ja se aina niin kuin puuttui, että hei, toi pitää tähän, ei näin, vaan noin. Ja no meillä se taas oli niin, että meillä oli rakennuttajakonsultti, joka palkattiin kovin toivein, mutta sitten paljastui, että hän oli ymmärtänyt roolinsa niin, että hän valvoo vaan sitä niin kuin maksuposteja, maksuliikennettä, mutta oikeastaan muu, vaikka se kuulukin sen sopimukseen, niin oli sellaista niin kuin, aika löysää. Niin me tehtiin sitten asukkaina se itse, mikä sitten ehkä vähän lisäsi harmaita hiuksia rakennusliikkeelle, koska siellä oli aika monta mestaria sitten siellä työmaalla. Mutta
mutta myöskin niin, että kun me tehtiin se kollektiivinen ja meillä oli aika paljon kokouksia, meillä oli ensimmäisen puolentoista vuoden aikana 96 hallituksen kokousta ynnä muut kokoukset, niin me pystyttiin koko ajan perille siitä, missä se hanke menee. Joo, no mahdollisuudet ja haasteet. Ainakin se on selvää, että tämä ryhmärakentaminen, niin, tai ryhmärakennuttaminen, niin se synnyttää niin kuin vähän erilaisia ratkaisuja kuin perusmarkkinassa, asukaslähtöisempiä. Näissä Maltassa ja Annikissa niin tuli enemmän yhteisiä tiloja. Oli ehkä oli niin kuin tavallaan normimarkkinaa ekologisempia ratkaisuja. Sitten myöskin ehkä toimintoja pohdittiin siitä näkökulmasta, että ne synnyttää kohtaamisia siellä niin kuin arjessa. Ja sitten voimakkaat kumppanit oli kyllä nämä virkamiehistö ja sitten asiantuntijat, ekspertit, jotka oli mukana näissä hankkeissa, että ilman niitä se ei olisi ollut mahdollista. Ja sitten kun mietitään sitä, että miten tämä voitaisiin ehkä valtavirtaistaa, niin yksi mun mielestä hyvä malli on, voisi olla tuo Uusloft, koska siinä on niin selkeä se infra, että se ei tarvitse tavallaan, että se on sinänsä jo niin vaikea prosessi, että se ei tarvitse niin kuin, tavallaan suunnittelun vaikeuksia lisää. Ja itse asiassa Kalasatamaa on varmaankin tulossa nyt Pia Ilosen vielä tämä ryhmärakentamisprojekti, mikä on perustuu tällä Uusloft-idealla. No se vakuusvaatimus 100% ennen valmistumista ja siinä alkuvaiheessa, niin todettiin, että Suomessa verrattuna niin kuin eurooppalaisiin keisseihin, johtuen ehkä siitä, että ketä sinne taloihin on muuttamassa, niin tämä rahoitus on isompi haaste kuin hinta, vaikka ei nyt mitään halpoja ollut mikään näistä. Ja tämä liittyy sitten siihen ehkä, että tällä hetkellä ne on tosiaan koulutetun keskiluokan hankkeita, että se ei niin kuin, että se vaatii tavallaan ehkä osaamispääomaa ja verkostoja. Toki on myös hyvä, jos porukassa on kädentaitajia, koska meillä oli niin kuin esimerkiksi yksi sähkömies, joka oli ihan kullanarvoinen siinä, joka tiesi rakentamista tosi paljon. Mutta silti se vaatii aika paljon venymistä tämmöisessä, tämän nykyisessä toimintaympäristöstä. Ja sitten osaavista rakennuttajakonsulteista, jotka olisi niin kuin just tähän keskittynyt, niistä on pulaa. Tosin Sarakohan nyt tekee sitä, ja Fira on myöskin tehnyt tämmöisen ryhmärakennuttamistoimintamallin, mutta se on ehkä, ne on ehkä aavistuksen verran enemmän firmavetoisia kuin asukasvetoisia. Jes, kiitos.